Voi loppuu liian aikaisin. Pato murtui multa parun alta vein. Kuka nähnyt tein? Mä olin sotamies, jolloin kaukopartio. Katkaistiin ja tultiin kotiin päin. Se ryhmä vihollisen päivitykseen. Sain kuulla rintaani, jäin hankkeen makaamaan. Mä elän vieläkin. Ja viina minut vee. Lähdin valtain sieltä pois. Päivän vieläkin. Levyt vielä Kiitoksia, Team Ahma. Seuraavana vuorossa.